Tehdään studiesittely tähän näin. Täällä on siellä keittiö. Täällä on kyllä tiskiä vaan vitusti. Ei jaksan tiskata. Studiesittely. Menen jääkaappikatsauksessa. On kaljaa. Ei paljon ja kaljaa, kun juotu melkein kaikki. Siinä on sohva. Sitten täällä on täällä on eteinen. Täällä on vessa. Sitten mennään makunurkkaukseen. Täällä on sänky. Jalakkari. Sillä on studiovehke muuten. Siinä on näyttö ja sit menee yksi kone ja sit menee tossa on yksi kone ja sit tuolla on modemi ja tossa on toinen modemi ja sit tuolla on vielä läppäri millä toi striimaa toi kone sit toi lähettää ilossa dataa. Siinä on mikseri. Näihin studiomaisiin ei vittu kuvia näihin tunnelmiin saatana. Saatana.